Mun mielestä me tarvittiin isot stereot. Ja mä tilasin semmoset. Me ollaan nyt siinä hyvässä tilanteessa, että mitään isoja kalustoinvestointeja ei tarvitse tehdä ainakaan 3 vuoteen. Siihen mun tilaamaan PA-han liittyy viikon koulutus Saksassa. Missä jatkat, kun ei ole viikkoa näkynyt? No oisko f***u keikalla? Viiko? No välillä nyt on vaan pitkiä keikkoja. No mut eikö se hyvä ole? Mikä? No PA tuli. Nyt äkkiä valta sydämessä. No niin, siistii. Hei, ja kato nyt. Kalle ei tietäisi vielä mitään. Mä otin tosta toisen varasto tosta, niin viedään sinun ainakin aluksi siihen uuteen varastoon. Mun täytyy miettiä, millä mä tämän Kalleen selitän. Tummeta! Kalle ei tiesi siitä PA:sta vielä mitään. Kato, kun siinä kävi sillä lailla, ei ollut sopivaa hetkeä sanoa, kun mä olin viikon siellä Saksassa. Tässä on tää lista, missä on ne kaikki tavarat, mitä sieltä tuli. Ja käytte ne läpi ja merkkaa tähän, että kaikki on varmasti tullut. Ja sit tuolla on avaamattomat vielä, niin avaat ne ja kaikki tarkkaan. Niin 8V-supi meni jo ja 4V-supi. Joo. Mitä nää on? Ettekö te mitään tilaamaan mennyt? Nää oli jotain geoputkekaamoja, siirrettiin vaan kuulua. Aina hyvä. Mut hei, tuliko se mun messumatto? Se on tuo. Hyvä. Kaikennäköistä pientä kulvaa tulee kuitenkin tilattu ihan viikoittain. Niin kuin esimerkiksi messu... Ykkää! Mikä tää kauhea DP lasku? Olis sinä kahvia ottanut? Kyllähän se niin on, että nyt on stereota.